jättänyt karkkeja ja viinirypäleitä. Mitä? Tää on pelkkää paperia. No, onneksi on näitä viinirypäleitä. Moi. Tällä kertaa ajattelin aloittaa BenTVn kehumalla oikeusministeri Antti Häkkästä. Antti on nimittäin ajamassa kovempia rangaistuksia seksuaalirikoksiin ja varsinkin lapsiin kohdistuviin seksuaalirikoksiin. Tämä on tärkeä asia. Ei tavallinen kansalainen voi ymmärtää, eikä hänen pidäkään voida ymmärtää, että miten on mahdollista, että joku tollainen lapsen seksuaalinen hyväksikäyttäjä tai lapsen raiskaaja saa ehdollisen tuomion tai muuten lievän tuomion ja kävelee kohta taas vapaana miehenä keskuudessamme. Kuitenkin tällaiset lapsiin kohdistuvat törkeät seksuaalirikokset saattavat aiheuttaa näille lapsille ja nuorille todella pitkäaikaisia vaurioita. Toisena asiana meillä on tänään yleisökysymys. Nimittäin Pertti Helsingistä kirjoitti mulle näin. Ihmettelen, miksi pitää olla erilaisia verokortteja. Eikö olisi yksinkertaista verottaa kaikkia tuloja samalla tavalla? Miksi pitää olla erikseen niin sanottu sivutuloverokortti? Tästä päästään aiheeseen, josta keskusteltiin myös tuossa kyselytunnilla torstaina. Sivutuloista menee enemmän ennakonpidätystä kuin päätulosta. Miksi? No, päätulo on laskettu etukäteen verottajalla, että jos näin paljon on tuloja, niin tämä on se oikea veroprosentti. Sivuverokorttia käytetään ylimääräisissä keikkahommissa, kun tehdään jotain sivutöitä. Ja johtuen progressiivisesta verotuksesta, niin niistä sivutulotunneista menee ennakonpidätystä enemmän kuin siitä päätoimesta. Totta kai on niin, että lopullisessa verotuksessa lasketaan kaikki sen vuoden tulot yhteen ja se lopullinen oikea veroprosentti määräytyy tämän mukaisesti. No, Petteri Orpo on aivan oikein todennut, että marginaalivero eli näistä sivutuloista, ylimääräistä tuloista, ylityötunneista menee liian kova vero. Ja nyt Antti Rinne, entinen valtiovarainministeri, väitti kyselytunnilla torstaina, että Petteri Orpo puhuu puuta heinää, että eihän se ole oleellista, mitä niistä lisätunneista menee veroa, vaan oleellista on vain se, mikä on se lopullinen veroprosentti. No, eihän se asia ole käytännössä ollenkaan näin. Jos me ajatellaan jotain tavallista keskituloista palkansaajaa, jolle esimerkiksi viikonlopuksi tarjotaan jotain keikkatyötä, vaikkapa 6 tunnin keikkatyötä, josta hän saisi vaikka 200 €, niin totta kai hän miettii, että jos mä teen 6 tuntia duunia, uhraan vapaa-aikaa, niin esimerkiksi perheen parissa, ja saan 200 €, niin paljonko siitä 200 € menee veroihin? Ja kun hän huomaa, että siitä voi mennä vajaa 40% veroihin, niin kyllä hän ajattelee, että kannattaako mun tehdä tätä keikkaduunia. Ei hän silloin ajattele, että kun se 200 lisätään mun päätoimen tuloihin, niin sitten mun lopullinen veroprosentti ei tietystikään ole 40, vaan selvästi vähemmän. Eli Antti Rinne, jos et saa kuullut palkansaajien tämmöistä miettivän, niin keskustele tavallisten palkansaajien kanssa, joille on mahdollisesti tarjolla ylityötunteja tai ihan muulta alalta jotain keikkatyötä viikonlopuksi. No, ei yhtään BenTVtä ilman vihreitä. Tiedättekö, vihreät, että Helsingin vihreät vastustavat kovasti maakuntauudistusta ja sotea, samoin Uudenmaan vihreät? Mutta täällä salissa Touko Aalto, joka ensin puhui jonkun tällaisen kuntayhtymämallin puolesta, vaikka perustuslakivaliokunta totesi sen viime vaalikaudella perustuslainvastaiseksi, hän ja sitten heidän ryhmäpuheenjohtaja Mikkonen ovat yksiselitteisesti julistaneet, että vihreät kannattavat maakuntauudistusta ja maakuntamallia. No, nythän voi sanoa, että niinpähän te kokoomuslaisetkin Helsingissä vastustatte ja täällä kannatatte. Aivan oikein. Mutta kokoomus hyväksyi tämän maakuntauudistuksen ja maakuntamallin osana sellaista poliittista kompromissia, jossa samalla edistyi tämä valinnanvapaus, joka meidän mielestä on erittäin tärkeä väline, jolla parannetaan perusterveydenhuollossa saatavuutta, parannetaan asiakaslähtöisyyttä ja pitkällä aikavälillä parannetaan myös kustannustehokkuutta. Mutta vihreät, ne eivät ole hyväksyneet tätä maakuntamallia jonain kompromissin osana, jossa joku heille tärkeä asia olisi samalla edennyt, vaan aivan omaehtoisesti sitä maakuntamallia ja maakuntauudistusta kannattavat. Ja mikä ihmeellisintä. Vihreät vastustaa yksilön omaa päätäntävaltaa terveyspalveluissa, eli vihreät vastustaa valinnanvapautta.
No, sitä voitte ihmetellä odotellessanne seuraavan viikon BenTVtä. Ei muuta. Moi! Mulle ne ainakin maistuu.